Mulle taloudellinen mielenrauha on ehkä sellaista, no duunittua sellaista. Kun on töitä, tietää, että seuraavassa kuussa tulee rahaa. Ja mä usein tykkään olla silleen perillä siitä, että mitä tuolla niinku rahaosastolla tapahtuu. Vaikka ehkä silleen niinku mun tapauksessa mun raha-asioita ehkä hoidetaan mun puolesta aika paljon, mutta mä haluan olla tietoinen niistä. Ja sitten totta kai säästöt on yksi tosi semmoinen iso juttu. Mä tykkään säästää. Mä haluan ostaa oman asunnon tässä ehkä lähiaikoina. Ja ehkä tollaiset asiat. Ne on sellaisia, mistä tulee niinku sellainen olo, että nyt on kaikki fine. Aktiivisesti mielessä mun omat talousasiat on, no itse asiassa tällä hetkellä tosi paljon. Mä säästän sitä omaa asuntoa varten ja katselen niitä koko ajan. Mulla on aspitili, joten siinä sitten täytyy miettiä, että minkä kokoista lainaa pystyy ottaa ja läpäläpälää, kaikkea tällaista. Mutta mä oon saanut pankilta kyllä silleen myös hyvää tukea siinä. Kerran mulla oli yksi semmoinen kuukausi. Mä muistan, mä olin vähän lomaillut aikaisemmin. Sitten mä en ollut hirveästi tehnyt duunei. Kun aspitili on siitä, se on ihan sairaan hyvä juttu. Ja ehkä just siksi on hyvä juttu, että sieltä ei voi ottaa rahaa pois. Et mulla silleen periaatteessa oli tosi paljon rahaa, mutta ei semmoista rahaa, mitä mä olisin voinut käyttää. Ja sitten mä joudun miettimään, että ostaanko mä nyt uuden esiintymisasun vai syöks mä. Ja sitten mä söin. Ja sitten mä menin vanhalle esiintymisasulle. Silloin tästä ei ole edes kauaa. Silloin mulla oli todella aktiivisesti mun talousasiat mielessä. Silloin piti oikeasti silleen vähän puntaroida juttuja. Et kyllä ne on. Silleen koko ajan mielempää. No siis mä mietin kyllä talousasioita silleen aika lailla päivittäin. Totta kai. Mulla on vähän sellainen niinku, toki jos sä meet silleen peruskauppaan vaikka friendin kanssa ostat joku jätskin tai jotain, niin et sä siinä hetkessä silleen mieti, että tää on nyt niinku asia, mikä ehkä silleen vaikuttaisi. Mut kyllä sit kaikki semmoset niinku vähän isommat ostokset. Mulla on taipumusta semmoseen stressishoppailuun. Että kun mä stressaan joku asia tosi paljon, niin sit mä huomaan yhtäkkiä, että mä oon jossain kauppakeskuksessa, siis mulla on silleen monen 100 € edes tavaraa kädessä, ja sit mä oon silleen, tommoset jutut tuntuu jo, niinku, käyttää paljon rahaa. Että kyllä mä niitä asioita mietin ja puntaroin. Mut sit taas kuitenkin mä tykkään pitää semmosen niinku vapauden mielessäni, että se on niinku ihan ok myös käyttää sitä rahaa. Mä koen, että mä opein sille jonkin verran taloudesta koulussa. Mulla oli tosi hyvä yhteiskuntaopinopettaja. Petteri oli tosi hyvä opettaja. Mutta ehkä siihen talouteen ja ylipäätään raha-asioihin ja kaikkeen liittyvään ei ollut siitä oppimateriaalista tarpeeksi varattu tilaa. Et ehkä se taas voinut olla enemmän. Mutta mulla on käynyt kyllä siinä suhteessa hyvä tuuri, että sitten taas mun faija tietää niistä tosi paljon, niin sitten mä oon sitä kautta. Mutta joo, ehkä mä vastaan tähän, että mä olisin voinut saada koulussa enemmän info ja niinku tukea tulevaisuutta varten liittyen taloudellisiin asioihin. Mulla on itse asiassa tällä hetkellä yksi frendi, kenellä on raha-asiat silleen tosi vinksallaan. Tää on ihan kuin jostain silleen huonosta elokuvasta. Se kävi jotain pikavipiä, nyt se on silleen, niin kuin aika pahoissa kierteissä. Kaikki koittaa vähän silleen jeesailla sitä, että ja niin nuori tyyppi, että jos koulussa olisi ehkä jaksettu vähän enemmän keskittää aikaa siihen, niin tällaista tilannetta ei olisi. Ja ylipäätään silleen, mä täytin 18 tämän vuoden alussa. Ja vaikka nyt mä periaatteessa oon kaikkien niin kuin lakien mukaan aikuinen ja itse vastuus mun kaikista asioista, niin en mä koe, että mä ainakaan tiedän tällä hetkellä tarpeeksi niistä asioista, että mä pystyisin niin kuin aikuismaisesti tai kypsästi hoitaa yksin noita juttuja. Mun talousasiat on ihan siis oikeasti, voin sanoa silleen käsisydämellä, että ihan hyväs jamassa, mutta aika paljon mun ympärillä olevat ihmiset ja mun tiimi mun takana hoitaa mun raha-asioihin liittyviä juttuja. Mä en esimerkiksi itse hoida mitään laskutuksia tai mitään tällaisia. Mutta se, mitä tulee semmoiseen ihan perusrahan käyttöön, niin toisinaan on paremmin, toisinaan vähän huonommin. Jos on vaikka lomalla tai jotain, niin silloin saattaa lähteä vähän lapasesta ja laukalle. En mä ikinä silleen, niin kuin, että jos kuvitellaan, että mulla olisi vaikka satkutilillä,
niin en mä ja mulla on vaikka tilipäivää vielä silleen 3 päivää, niin en mä silleen sitä 1 päivän aikana hassaa. Tää on vähän noloa, mutta mulla ei ole ehkä silleen koulusta mitään ihan hillityt muistoa liittyen silleen just talousopetukseen. Mutta yksi juttu, mikä mulla tulee mieleen, mikä on ehkä silleen enemmän semmonen niinku, liittyy siihen, niinku, että et teet töitä ja sitä kautta ansaitse. Mulla oli viime kesän ihan sairaan kuva mun kämpässä. Mä asun yksin jos tossa stadin keskustahuudeilla ja siellä oli superkuuma, siis ihan älyttömän kuuma. Ja mä toivon mun porukoilta lahjaksi sellaista ilmastointilaitetta tätä kesää varten. Mä ajattelin silleen, että ihanaa, että sit ei ole niin kuuma. Ja sit mä sain mun porukoilta jo lahjaksi semmosen, mikä pyörii silleen näin ja tuulettaa vähän. Että eihän se ilmastointilaite ole. Mut jotenkin mä en tiedä, oliko se mun isältä sellainen, niin kuin, että mä muistan sen jotenkin siinä yhteydessä, kun mä sain sen lahjan, tai jotenkin sen jälkeen oli silleen, että kandee tehdä töitä, niin saa sitten sellaisen kuin haluu. Kun se ei ollut sitä, mitä mä toivoin. Musta tuntuu, että se teki sen niin kuin tahallaan. Että se vähän niin kuin oli semmoista tietynlaista niin kuin opettamista käytännössä tässä elämässä. Toi mulle nyt tuli mieleen. Mä tilasin jotain vaatteita, keikkavaatteita. Joo, ne oli keikkavaatteita. Ja sit ne tulee jostain sairaan kaukaa ja sit niissä on tullaus. Niin se tuli joku viesti, että haluatko, että hoidetaan tullaus sun puolesta vai haluatko, mä en ainakaan jaksa hoitaa, että hoitakaa te se tullaus. Sitten sit tullauksessa tuli lasku, mut mä unohdin sen. Ja mulla tuli siis semmonen niinku karhukirje. Semmonen niinku jostain perintätoimistosta. Ja mä olin ihan silleen, että mä en tiennyt noista asioista mitään. Mä olin silleen, että oh my god, että onks mun nyt koko mun omaisuus ulosotossa. Ei onneksi ollut. Ja sit mä itseasiassa muistan se mun koulussa se opettaja Petteri kertoi, että tai opetti, että ennen ulosottoa tulee monta muistutusta. Ja se oli vasta eka. Mut mä en enää ikinä halua siihen tilanteeseen. Musta se oli vähän noloa. Silleen, että jonkun täytyy silleen alkaa periä sult maksua, koska kyllä mun mielestä silleen maksut ja velat varsinkin frendeille. Rahaa sitten frendeille ei ikinä pitäisi sekoittaa, mutta velat pitää maksaa. Se on tosi tärkeää. Mulla on yksi juttu mielessä, mihin liittyy silleen, niin kuin, että mä oon vähän vahingossa onnistunut silleen taloudellisesti. Mä säästin rahaa mokan kautta, mikä oli hauskaa. Mä olin tosi pitkään halunnut ostaa itselleni semmoset lateksisortsit. Semmoset niinku vähän alle polven mittaset. Ja sit mä olin tsekkaillut netistä yksi, ne oli aika kalliit. Mä olin silleen, että no et mä tilaan nää. Et mä tilaan nää salleen silleen, että yli huomenna. Sit mulla oli semmoset koko pitkät lateksihousut. Ja mä kaaduin. Ja ne koko pitkät lateksihousut meni rikki. Sit mä leikkasin niistä shortsit. Eli vähän niinku se moka silleen niinku, se oli hyvä juttu. Koska mä sain ne shortsit ja mun ei tarvinnut maksaa siitä. Eli mä säästin. Eli se liittyy rahaa. Eli musta toi on ihan kelpo vastaus.